Sua on Risto Isomäki tässä viimeisen parin viikon aikana haastateltu nyt paljon. Ja muun muassa siksi, että Japanissa kävi just sillä lailla, kun sä olit vuosien mittaan varotellut. Onko sun tehnyt mieli sanoa, että mitäs minä sanoin? No, ei oikeastaan. Tai tietyllä tavalla, vaikka Japanissa kuoli paljon ihmisiä, niin toi on synnyttänyt tietyllä tavalla musta aika sekavia, sekasortoisiakin tunteita, koska toisaalta se, mitä tapahtui, oli suuri tragedia, mutta toisaalta oli ehkä myös onnekasta se, että sattui jotain tällaista nyt tässä vaiheessa. Eikä ilman, että syntyi mistään voimalasta kovin pahoja päästöjä, koska se pahin mahdollinen onnettomuus, sanotaan, että muutaman vuosikymmenen päästä olisi iskenyt tosi iso tsunami Intian rannikolle tilanteessa, missä sinne olisi jo rakennettu niin kuin kymmeniä hyötyreaktoreja, jotka on tällaisissa tilanteissa vielä hirveän paljon vaarallisempia, niin se syntynyt päästö olisi ollut erittäin vakava. Et ehkä tämä, mitä Japanissa nyt tapahtui, saattoi kuitenkin estää paljon vakavamman onnettomuuden jossakin toisessa tilanteessa. Onko sulla mielessä, mikä asia nyt pitäisi saada läpi ja kaikkien tietoisuuteen samalla tavalla? No se yhdellä asialla todennäköisesti on kiire. Yksi asia pitäisi tehdä nopeasti. Kaikkien niin kuin ydinvoimaloiden niin kuin sisälle, jokaisen voimalarakennuksen sisälle pitäisi aika äkkiä nyt sijoittaa suuruusluokkaa 20 aseistettua turvamista. Et jokaisen voimalarakennuksen sisällä on tämän verran aseistettuja vartijoita koko ajan. Mä luulen, että tämä on ajankohtainen asia nyt sen takia, kun katsotaan tätä Fukushiman ajoitusta. Meillä on just ollut niin kuin kaikissa arabimaissa semmoinen tilanne, että niissä alkaa kuohua ja niissä on syntymässä tämmöinen merkittävä demokraattinen prosessi, ja joka myös tarkoittaa tiettyä liennytystä niin kuin islamilaisen maailman ja kristityn maailman ja Israelin välillä, mikä Egyptissä on edelleen yllättävän pitkällä. Se tarkoittaa, että kaikki tämmöiset niin kuin todella fanaattiset Al-Qaidan sektiot, niiden niin kuin suuri unelma murtuu. Niiden niin kuin elämäntyö tuhoutuu ja näkee, että nyt ei tulekaan tämmöistä apokalyptista sotaa länsimaiden ja islamin välillä. Niillä on, jos nyt haluaa vielä, että asiat menee sillä tavalla, kun ne on toivonut, niiden pitää toimia aika nopeasti. Ja samaan aikaan, kun ne miettii tätä, niin maapallon tiedotusvälineet on täynnä Fukushimaan liittyviä uutisia, jotka niin kuin alleviivaa kaikkia ydinvoimaloihin liittyviä mahdollisuuksia terroristijärjestöjen näkökulmasta. Siis joko tämmöisestä joukkotuhon näkökulmasta tai sitten kiristysnäkökulmasta kaapataan ydinvoimalla ja uhataan vapauttaa päästöt, ellei jotain tapahdu. Eli nyt kun niiltä kaikki tämmöiset fanaatikot ymmärtää, että niiden niin kuin mahdollisuudet menee muutaman vuoden sisällä. Toivottavasti he ei kuuntele tätä ohjelmaa. Pahinko on jo tapahtunut, mutta okay. Mutta niin kuin, nyt Euroopan unionin ja USA pitäisi hyvin nopeasti reagoida tähän, ja, koska niin kuin ne ydinvoimalan rakennukset, nehän on niin kuin todella jykeviä bunkkereita. Mm. Jos ne tavallaan on niin kuin turvamiesten tai oman armeijan hallussa, niin niihin on vaikea päästä sisälle. Mutta tällä hetkellä niitä vartioidaan hyvin huonosti. Jos joku terroristiporukka pääsee sinne sisälle, niin se pystyy puolustamaan niin kuin pienellä joukolla semmoista yhtä voimalarakennusta kokonaista armeijaa vastaan tosi pitkään. Ja silloin niillä on ihan riittävästi aikaa tehdä, mitä ne haluaakin tehdä. Saadaanko me lukea tästä sun seuraavassa romaanissasi? No, mä pelkään, että jos niin kuin tätä asiaa ei tehdä, niin on, jos tälle asialle nopeasti tehdä jotain, niin te voitte kohta katsella sitä BBC:stä ja Al Jazeerasta ja Yleisradiosta. No niin, hyvä. Kiitoksia, Risto Isomäki.